Lahden torityömaa on ollut rakennuskohteena teknisesti vaativa. Perustamistöitä ovat vaikeuttaneet alusta saakka arkeologiset vaivat. Niissä on tutkittu Lahden vanhaan historiaan. Työmaa on ollut haasteellinen ja vaativa. Sen ympärillä on pyörinyt paljon intohimoja ja kiistoja. Se on ollut myös yksi kontrolloidummista työmaista, joissa olen käynyt. Nämä oli Salmisaari, sitten tuli Mikkelin tori ja viimeinen ja sitten on nyt tämä, tuommoinen isompi. Niin. Niin on joo. Tuommoinen parin tuhanten neliö meistä ei ole enää kovin iso. Eihän se olekaan, että nyt on sopivia välissä tehtäviä. Niin. Suurimmat vaikeudet, mitä meillä on ollut, että meillähän myöhästyi tämä aloitus aika paljon. Sillä lailla, että se siirto, kun meidän piti kesäkuussa päästä aloittamaan, me päästiin ensimmäiset kivet laittamaan elokuun, mitä se oli, lähemmäs puolta väliä. Niin, totta kai se silloin kiusaa aika paljon, että kun siitä kesä-heinäkuusta siirtyy marras-joulukuulle. Että tässä on kaiken kaikkiaan reilusti yli 10 000 yksikköä kiveyksiä ja meillä on 5 kuukautta luvattu, että 5 kuukautta me tehdään tämä homma. Ja me oikeastaan saadaan tehtyäkin, että tämä on ollut ihan, että siinä on ollut muita ongelmia tuossa niin kuin yleensä vaiheessa tässä ennen kuin päästiin kiveyksiä tekemään. No, meillä on tällä hetkellä täällä niin omia asentajia, 10 kappaletta, 2 aliurakoitsijan kaveria tekee betonikivihommat. Salma on siekka, joka on kivityrkkää, tiivistetään tärynä. Kuiva tiivistysmassa uppoaa hyvin salmoihin ja onkaloihin. Kiviurakka on hieman myöhässä alkuperäisestä aikataulusta, mutta niin taitaa olla koko työmaakin. Torikiveyspinnan korrot ja kaarat ovat vaativia. Erittäin tarkkaan on ennakoitava tärytyksen ja jälkipainon jälkeinen lopullinen taso. Myös kivien asennus on tehtävä sopivaan tiukkuuteen ja määrätyn paksuiselle asennusjohtokerrokselle. Asennuskuvion ja saumojen ja kaarien onnistuminen vaatii kivien valitsemista. Samaan riviin mahdollisimman saman levyisiä ja saman paksuisia kiviä. Näin asennusjatkaan kohdistuu tasainen pintapaino ja painomat ovat hallittuja. Talvella on asennustyötä mahdollista tehdä lämmitettävässä teltassa, vaikka kivimies kestääkin tarvittaessa sadetta ja pakkasta. No onko sulla sitten, kun sinä olet tullut näitä asennushommia tekemässä, niin mitään erityisiä ongelmia tullut vastaan teknisesti tai tämä menee rutiinilla onko näin? Ei, kun se on ihan tavallista työmaa, että kivit vaan paikalle ja ei siinä muuta ongelmia ole ollut. Joo, no eniten minua ihmetyttää se, mitä minä nyt kuulin oikeasti, että te vedätte jopa 34 noppakiviä täällä 8 tunnissa ilmeisesti, oliko ne? Vähän pidempiä kumminkin. Joku tein nopeammin, niin joku vähitämpi. Suunnilleen se 8 tuntia on se asennusaika ja sitten vähän aikaa tuommoista kävelemistä ja lätkemistä ja tämmöistä. Siinä olisi aika paljon oppimista näillä monilla suomalaisilla kivimiehillä teille. No miten sitten pidemmän päälle, kun teette näin kovalla tahdilla tätä työtä, niin miten luulet nivelten kestävän ja selän pysyvän kunnossa ja polvienkin pysyvän kunnossa? Joo, ei ne ole pysynyt kunnossa. Joo, no. En tiedä sitten, ehkä sinä joudut joskus tulevassa tarkentamaan sitten työtäsi, mitä tulet tekemään tuota, jos polvet ei kestä. Niin ehkä. Mutta toisaalta kyllähän ne kestää sillä, että jos on mahdollista tehdä vähän monipuolisempia hommia. Siis niin just se. Muuria välillä, portaita, tasopintuja. Mä luulen, että sillä sä pääset pitkälle. Kyllä.
parhaansa pääurakoitsija tehnyt, että päästäisiin tekemään. Että kyllä meillä vaan on jonkun verran taukoja tullut tässä matkan varrella. Mutta... Miten jos taukoja on tullut, niin on oikeastaan ne työvoima niin siirretty jo muille? Ollaan joo, tässä on ollut se onni, että he on teettäneet meillä aika paljon sitten muita kuin kivitöitä. Että meillähän pojat on tehnyt timanttiporauksia, piikkauksia, betoniraudotuksia, kaikkea tämmöistä.